Ja JK Skip ja kympiltä aamulla servul. Kaikki ampuu meitä vittu. Mitä? Vittu, sulla on rakas vähän. RPG, jep, juu. Nice. Mä hyppäsin mönkiän päälle ja menetin healthi. Tää yhtään raksaa, ketä mä tappaa. Aattelet tuolta rojelut ja seitsemän, mutta taitaa aina jopa aina. Nice. Lol. Se on Via clutch move. Yksi panos. Make it count. My fucking god. Oh! Täällä tuus backblingi tää. Jo hamster. LOL! Sä sait mako boksistas. Sinisen AR. Mä saan heavy shotgun.
tulla. Äkki on nokist. Takana. Jäi. Ääs. Mitä vittua? Äijä tuhoaa vittu. Se on 23 HP. Se nokki on 23 HP. Nice. Vittu toi oli klutsi.